Aino kaupungin kansalaiset kiittää sinua, Viteltari. Kuuluu työn, komissaario, mutta en voi ottaa kaikkia kunniaa. Punaviitasta oli paljon apua. Kummaa, en nähnyt häntä. Oliko hän myös täällä? Vieläkin olen, komissaario. Kuka tuo sanoi? Taisi olla Aave. Aave, se olin minä. Punaviitta, missä sinä olet? Niin, katson vesimmälle. Missä? Tuolla hän on. Viittasi varjossa. No, kiitoksia teille, Viittaritalit. Nyt, Punaviitta. Punaviitta, missä sinä olet? Vieläkin viittasi varjossa. Ai. Se tulee aina olemaan tällais. Viitat ovat juttuni. Aika astua viittasi varjosta. Sinä lähdet? Se on repalehousut. Voin hankkia sinulle paremmat housut, jos se tekee muutoksia. Ei ole repalehousut. No, ehkä vähän. Minun täytyy olla oma sankarini, omassa kaafonissani. Ymmärrätkö? Onnia matkaa, Punaviitta. Missä nyt oletkin? Olin vieläkin täällä. Kuka tuo sanoi?